Miten menee? Kun kysytään, että miten menee, jos vastataan, että hyvin, niin onko se koko totuus? Jos onkin alamäessä, irronnut käsijarrun kahva kädessä ja ammottaa edessä rotko syvin, jonka pohjalla kelluu ennen niin lujat muutkin epäonnistujat muodottumiksi turvonneina vedessä. Ja hei silmissä vilisee vaan elämän pieleen menneet kohtaukset kuin jossain B-luokan leffan lopussa. Mä oon kyllästynyt tähän touhuun, mä oon kyllästynyt Ouluun. Onko Slovakia se paikka, jonka voisin tuntea omaksi maakseni? Mulla on vaatekaapissa rinkka, jossa on passi, puhtaat kalsarit, käteissenä pinkka massi, jotta voin jättää puolessa minuutissa tämän kaiken paskan taakseni. Ja mennä johonkin vain pohtimaan, minne ikinä kohtalo sitten johtikaan. Ja pysähtyä sitten ehkä miettiä, että olenko se, joka sinnittelee ja kärsii, vai se, joka menee pettämään. Mun piti sanoa, että minä sinua. Mutta minä en sanonut. En tiedä miksi. Mulla oli samaan aikaan kaikki ja ei mitään menetettävää. Mä luulen, että nämä ajatukset voivat olla tämän sorttisia ihan jo terminologiankin takia. Kun esimerkiksi sana rakas rimmaa lähinnä vain sanan takas kanssa, joka viittaa siis jo valmiiksi luopumiseen tai kaipuuseen. Ei ole mitään väliä sillä, ollaanko aikaan saavia tai sporttisia, noudattako lakia vaiko ei. Ei kattokaa nyt Akia. Milloin tämä virne katkee vai loputtomiinko taipuu se? Ja mä oon kyllä tottunut puurtaa linssit aika sumeassa höyryssä. Ei ole niin suurta tunnetta, etteikö sitä voisi haudata niskaköyryssä, vaikkei se hevillä piiloon nöyrytyskään. Mä aion kaikki ikkunat laudata, ne umpeen naulata ja lopulta keittiöni minut syö. Ja nukun ikiunen sen vatsan kumeassa möyryssä. Ensimmäisen levollisen yön. Hei, jos mä edes herään, mä haluan herätä silleen, ettei herätyskellot soi. Ei tarvitsisi torkutuksia noitua. Mä voisin reinkarnoitua pakkasaamuksi kirpeäksi, joksikin pirteäksi ja huutaa, hey, I'm a real boy! No ethän sä voi sanoa noin, no vettu enkö? Mulla menee päin persettä, mutta menköön. Mä en tullut tänne tunnelmaa keventäensä tekohymystäni enää levempää. Ja ekkö nää, etten tää kestä enää enempää. Mä haluan tehdä tämän selväksi. Tämä on alku ja päätös. Ja tässä aion pysyä. Ja tämän jälkeen on kenenkään aivan turha kysyä, että miten sitä meneekään. Kiitos paljon.